What up? What up? Nyt me ollaan saavuttu tänne koriskentälle. Täällä on kollegat tonteilla. Kuvataan kokispätkää. Täällä on meidän kuvaaja Roope, Ankku ja Tuumas. Kuvataan jokainen ja kuvaa oman sellaisen pätkän. Päivä. Tsikataan mitä tästä päivästä tulee. Onks? Menis hyvin? Moi. Meniks hyvin? Meni hyvin. Älä ahdistele mua. Ihan ahdistele. Lopeta. Hei! Vedä! No niin, nyt me ollaan menossa hyppiin. Mitä? Äijät vaan uhoi ikäiset. Tähtä. Me mennään hyppiin, Pikkukoskeen uimara. Mahtavaa, äijä päätti sitä ajaa toista autoa päin. Tuosta! Eipä nyt hei. Päästi seuraava kuvauspaikkaan. Oota, sano tää tähän. Joo. Tää päällä? Oh. Onko päällä? Oh. Moi, täällä on pipa. Tchä. Tiedätkö, miltä tuntuu se periaatteessa? Kaikki sun hyvät kaverit, kaikki kollegat, mitä tuolla hauskaa, kuvaa hyvää videoa, sulla on niin paljon korkeapaikan kammo, että sä et uskalla syppää vittu 5 metristä. Nyt mä oon täällä yksin ja noin pomppii tuolla vittu ja mitä hauskaa ja mä oon täällä. Hyvä meni kätkät. Siellä on päällikkö Mika. Anna sun GoPro Roopelle. Joo. Never skip leg day. Tuomas, juokset täältä munkaa. Mikä pössis? Tosi hyvä. Nyt on ainakin fresh tämmönen. Jätkä pomppi kivasti. Joo, pirteä ja kaikkee. Niinpä. Sä ahdistelet mua taas. Mä tykkään ahdistella sun. No mä tuun lähelle. Älä jaksa. Älä tuu lähelle. Oikeesti lopeta nyt. Näet sä ton ladon tossa? Mä oon sinne kussu. Tuumas, sun äitis on Puumas. Hei jätkä, ei, mitä helppiä? No niin, kyyti saapu. Seuraavaa paikkaa. Taksi tuli, ja taas. Ei, näin on. Tää me ollaan tilataksis. Hei, nyt mä oon tän turvalla. Muistin muuten just, että piti julkaista 7 video. Bussi täynnä tubettajii. Niin kuin 97. Nyt on hyvä kuvauspäivä takana. Kiitti kaikki jätkät, jotka oli meidän mukana. Kiitos Ankku. Iso kiitos Mikalle. Päällikkö Mika. Tuumas, Pernilla ja Roope. Täällä. Blessing. Bless. Ing.